Moikka, mä oon Jemina, eli Jemps. Ja mä teen joka keskiviikko tämmösen kauneus- tai muoti- tai meikki- tai joku tämmösen aiheisen videon. Joten jos sua kiinnostaa sellaiset, niin laita tää kanava ihmeessä seurantaa. Ja tänään mä ajattelin, että koitetaan tehdä clean look-tyylinen meikki, koska mä oon vähän kuullut juttuu, että tää clean look-aikakausi, eli tämmönen tosi niinku meikitön aikakausi, alkaa olemaan ohi ja meikit alkaa menee enemmän sinne 90-luvun ja 2000-luvun suuntaan. Eli tulee muun muassa tumma, niinku ruskea huulipuna takaisin ja vähän vahvemmat silmämeikit ja semmoset sotkuset meikit. Joten nyt kun eletään ehkä vielä viimeisiä hetkiä tätä clean look-aikakautta, niin testataan, että millainen meikki saadaan aikaiseksi. Aloitetaan sillä, että käytetään peiteainetta. Ja clean lookissa on yleistä se, että aika vähän koitetaan käyttää tuotteita. Tai siis yllättävän paljon, mutta kuitenkin sille, että se näyttää siltä, että niitä on käytetty vähän. Niin mä nyt aloitan sillä, että mä laitan vaan tämmöstä Maybellinen peiteainetta kohtiin, mistä musta tuntuu, että mä tarvii vähän jotain peittoa. Pitää laittaa tää. Mä laitan vähän leukaa, nenänpieliä, silmien alle. Tossa mulla on joku näppy. Mä laitan siihen. Nyt mä sit vaan lendoan tän tällä. Tästä ei nyt ihan hirveästi mitään peittoa tullut, mutta se on tavallaan siinä se ideakin. Mä käytän tämmöstä Isadoran contour tämmöstikkiä. Tätä mä laitan sit kaikkiin kohtiin, mihin mä taas haluan niinku korostusta. Poskiluitten alle. Sit otsaan paljon, koska mulla on ihan sika iso otsa. Sitten mä laitan tänne, koska mä oon nähnyt, että monet laittaa aina tänne. Niin mäkin laitan. Ja sit nenään. Tää on tärkeä ainakin mulla, koska musta tuntuu, että mulla on tosi iso nenä tänne leukaan. Ai niin, mä unohdin sanoa, että sit blendataan. Mutta te varmaan näette tästä videoltakin. Tai väiskissä varmaan näette tästä videolta. Tää on nyt saatu blendattua. Seuraavaksi laitetaan poskipuna. Tää on Smash Itin. Ja tää on kyllä tosi semmoista pigmenttistä. Tätä ei kauheasti tarvii, niin tää niin tekee asiansa. Koitetaan taas blendaa se silleen hyvin. Aikaisemminhan poskipuna on levitetty vaan tähän niin kuin keskelle poskea. Mut se näyttää ehkä vähän paremmalta, että se poskipuna ei ole blendattu vaan tähän, vaan silleen, että sen jatkaa tänne. Nyt on laitettu poskipuna. Sitten laitetaan tämmöstä highlighteria. Tää on tämmönen kuin Kimchi Cheek Clam Tears. Sitten mä laitan myös tänne leukaperiin tätä, koska se kans korostaa sit sitä leukalinjaa, mikä on kiva juttu. Sitten blendataan highlight. Nenän mä koitan laittaa aika vähän. Okei, nyt sitä tuli paljon. Koska musta tuntuu, että mun nenä tulee tosi paljon ulos mun kasvoista. Se on muutenkin jotenkin tosi jättimäinen. Niin sit mä koitan silleen, että mä en korosta sitä ainakaan. Nyt mä tosiaan korostin sitä liikaa. Tässä on nyt tää highlight. Tää on kyllä oikeesti. Tää on ihana. Tässä välissä voisi tehdä sit kulmakarvat. Yleensä mä teen kulmakarvat ihan ekona, jos mä teen ne siihen tyyliin, että ne harjataan tuonne ylös. Mut nyt mä unohin sen, koska mä en kovin usein tee sitä. Niin nyt mä teen ne tässä vaiheessa. Ja sen takia mä teen siis yleensä ekana ton, jos mä käytän vahaa mun kulmakarvois, koska sitä kuitenkin menee tänne iholle. Niin sit jos on meikkivoidetta, niin se vähän vie sitä pois ja tekee sit hassun näköisen. Mä käytän tämmöstä Osiksen hiusvahaa ja sit mä käytän tämmöstä Lumenen kulmakarvaharjaa. Tässä on joskus ollut sitä itse tuotettakin, mut ei oo enää. Se ei mun mielestä oo ihan älyttömän hyvää. Eli eko mä levitän mun kulmakarvoihin tota vahaa. Sit kun mä oon levittänyt sitä, niin mä annan sen hetken aikaa silleen vähän kuivahtaa, koska sit ne kulmakarvat muotoutuu paljon helpommin. Sit kun se on saanut kuivahtaa tarpeeksi, niin sit mä lähden muotoilemaan niitä ylöspäin. Ja yleensä mä sit vielä sormella länttään ne kiinni tonne mun ihoon, niin sit ne pysyykin siellä. Musta tuntuu, että tää on ihan onnistunut, mutta tää ei. No ehkä ne nyt saa kelvata. Eli tässä on nyt mun yritys näistä viuhkakulmakarvoista. Mä en pysty parempaan, joten tää on nyt hyvä. Mä ajattelin, että mä käytän tämmöstä Nude Dude palettia. Täällä on siis aika tämmösiä, kaikki on peittää tän, niin mäkin peitän. Niin kaikki. Nää värit on tämmösiä, miten mä saisin? Tälleen. Nää värit on aika tällaisia neutraaleja ja sit täällä on paljon glitter-värejä, niin musta tuntuu, että ne sopii hyvin tähän clean lookiin. Mä käytän tätä Fabulous ja Faithful-sävyä. Mä vaan heitän nyt tätä vaaleampaa Fabulous-sävyä, mikä on tämmönen vaalea kiiltävä champagne.
Tää Faithful Seven on semmonen vähän tummempi samppani. Se on ehkä enemmän samppanien värinen. Mä laitan nyt tätä vaaleita tähän luomelle. Sitten mä laitan myös alaluomelle. Se vähän avaa silmiä. Nyt mä oon laittanut sitä vaaleampaa sävyä. Sitten mä laitan vähän tuota tummempaa tänne syvennykseen. Miksi tätä sanotaan? Okei, miksi mä tein noin? Ja se ehkä näyttää ihan kivalta. Nyt mä en tiedä, onko mä laittanut liikaa luomiväriä tämmöiseen clean lookiin. Sitten on ripsivärin aika. Mä käytän tätä Sky High-maskaraa. Mä en nyt toivota mun ripsiä, koska se ei nyt ehkä sovi. Tai musta tuntuu, että nyt menee liikaa tähän luomen päälle ja sit mun silmät näyttää pienemmältä. Ja mä koitan tehdä näistä ripsistä tämmöisestä mahdollisimman erotellut, koska sit ei vie liikaa huomioon noilta luomiväreiltä. Nyt mä oon laittanut molempiin silmiin ripsiväriä. Mä mietin sitä, että olisiko mun pitänyt laittaa alaripsiä, mutta en mä nyt laittanut. Se ei ehkä kuulu ihan clean lookiin, koska clean lookissa koitetaan vähän nostattaa sitä ilmettä. Niin, jos laittaa alaripsiä, niin sit helposti tulee semmoset vähän niinku nukkesilmät tai semmoset, että sit ne on tälleen eikä silleen niin näin. Sitten seuraavaksi on huulien aika ja se onkin vika juttu, mitä nyt sitten tehdään. Mä käytän tämmöstä Katrisen, tätä saa City Marketista. Tää on Plumping Lip Liner. Ja tää on ihan mun lemppari ja tää on ihan tosi vähissä. Musta tuntuu, että tästä ei riitä ehkä tähän. Mutta mä yritän laittaa sitä tänne huuliin vähän. Mä laitan huulikiiltoa. Tätä saa normaalisti ja tää on tämmöstä Hot Shot, minkä pitäis kans turvottaa vähän huuliin. Mä laitan tätä, koska tossa clean lookissa yleensä käytetään just jotain huulikiiltoja. Kun ideana on saada vähän se, että kaikki kiiltää ja näyttää tosi semmoselle raikkaalle ja puhtaalle, niin sen takia ei käytetä mitään mattaisia tummia huulipunia, vaan ennemmin just jotain huulirasvaa tai sit huulikiiltoa tai jotain kevyttä kiiltävää huulipunaa, mikä on aika nude tai omien huulien väristä. Mut joo, tässä olisi tää valmis meikki. Muista tilata ja muista tykätä tästä videosta. Hei, kiitos kun sä katsoit tän videon ja nähdään ensi keskiviikkona taas. Heippa!